Täällä urheilukanava Kalevan Kankaan jäähalli Mikkeli. Tervetuloa suoraan juhlahumuun ja samalla myöskin otteluun Jukurit vastaan Jokipojat Joensuusta. Ainutlaatuinen mahdollisuus olla todistamassa mikkeliläisen jääkiekon historiallista huippuhetkeä. Mikkelin Jukurien monivuotinen kapteeni Lasse Kanerva päätti viime keväänä lopettaa pitkän ja menestyksekkään uransa edustusjääkiekon parissa. Lasse on ollut mukana todistamassa Jukurien laskuja, nousuja ja mestaruuksia. Lasse itse on ollut viimeisen vuosikymmenen aikana Jukurien menestystarinan kulmakivi, tärkeä lenkki sen rakentamisessa ja toteuttamisessa. Mikkelin Jukurit haluaa kiittää ja kunnioittaa Lassen uraa jäädyttämällä Lassen pelinumeron ja nostamalla Lassen pelipaidan Kalevankankaan jäähallin kattoon. Mestaruusviirien viereen nostettu pelipaita muistuttaa tulevaisuudessa meitä jääkiekon ystäviä ainutlaatuisesta mikkeliläisestä jääkiekkolegendasta. Jukurien ja koko jääkiekkoperheen puolesta haluan kiittää Lassea kaikista näistä vuosista ja työstä jääkiekon eteen. Kiitos kuuluu myös Lassen perheelle ja toivotankin teille yhdessä menestystä tulevaisuudessa. Kiitos Lasse. Näinä puheen piti siis Jukureiden puheenjohtaja Jukka Toivakka ja pikkuhiljaa kaikki alkaa olemaan valmista siihen, että Lasse Kanervan numero 24 paita kattoon myöskin pamahtaa ja sieltä myöskin näkyy Lasse Kanervan 24 pelipaita. On ensimmäinen Mikkelin Jukureiden historiassa jäädytetty pelipaita. Lassella on Jukureissa todella mahtava ura takana. 571 ottelua 14 kauden aikana. Sen lisäksi Kanerva on pelannut 2 SM-liiga-ottelua Kalpassa ja käynyt 1,5 vuotta pelaamassa myöskin Norjan Elitserien. Ja Kanerva teki Jukureissa 302 maalia, 276 syöttöpistettä, eli yhteensä 578 tehopistettä. Kanerva pelasi kiekkouransa ensimmäiset vuodet tehokkaana puolustajana, kun Jukurit oli vielä pohjamudissa kakkosdivarissa, mutta siirtyi hyökkääjän tontille Jukureiden aloittaessa nousunsa kohti korkeampia sarjatasoja. Kanerva oli mukana nostamassa Jukureita ensin Suomi-sarjaan ja heti perään Mestikseen, ja tehokkaimmillaan hän oli ensimmäisellä mestiskaudella, kun hän mätti yhteensä 30 maalia, ja siellä vanha ketjukaveri Petri Lehtonen käy myöskin muistamassa Lassea, ja tämä on liikuttava hetki tietysti Lasse Kanerva, mutta myös monelle mestisihmiselle ja ennen kaikkea mikkeliläisille. Lasse Kanervan saavutuksia 3 mestismestaruutta. Kanervalla siis taskussaan, ja siellä vielä toinen ketjukaveri Antti Laakso käy onnittelemassa Lasse Kanervaa. Ja jäällä on myöskin Lassen vaimo Riina, Lassen isä Kari, Lassen äiti Helka ja lapset Santeri, Viljami sekä Aleksi. Ja totta kai itse juhlakalu Lasse Kanerva, entinen hyökkääjä, entinen puolustaja, nykyinen ikoni. Näin se on siellä. Pitkä matka Kulmavuoren kadun tennispeleistä, tennispallolla pidetyistä katupeleistä siihen pisteeseen, että paita on tuolla katossa. Niin Lasse, tää on sulle tänään vallan hieno päivä. Kyllä on tosissaan hieno päivä, että on kyllä ollut ihan mahtavaa tunne ennen peli alkua. Niin on pakko kysyä se, että missä vaiheessa alkoi tuntumaan, kun kausi alkoi, että pitäisi päästä mukaan vai jonkinnäköistä pientä tutinaa? No kyllä täytyy myöntää, että elokuussa kun tuli se aika vuodesta, että pitäisi vähän jällepäin mennä, niin silloin oli semmoinen kutina, että pitäisi mennä, mutta mitä pidemmälle syksy on mennyt, niin sitten on aina vähän helpottanut. Jokos perhe on tottunut siihen, että ukko on kotona? Kyllä se on nyt ruvennut jo siihen tottumaan, että vähän enemmänkin. Kerkee tekemään vähän muutakin, kun iltaisin laittaa vaan lapsia nukkumaan. Niin kauan kun me ollaan tehty näitä TV-matseja nimenomaan Mestiksen osalta, niin sä oot ollut aina mukana. Eli sä olet Mikkelissä pelannut yhden kauden Norjassa. Joo, vähän reilu kausi. Noin 1,5 kautta olin Norjassa silloin, mitä oli tuossa välissä. Että muuten kyllä pääsee täällä Mikkelissä ihan koko ajan. Ja koko ajan sitten myöskin sellaisessa joukkueessa, joka on pelannut huipulla. Kyllä on, että se on ollut, että menestystä on tullut täällä ihan kiittävästi. Aina on saanut pelata pitkälle kevääseen, mikä on ollut hieno asia, että on saanut olla semmoisessa mukana. Niin, silloin täytyy miehen viihtyä myöskin täällä Savonmuon syömässä. Kyllä, näin on. Vaikuttaa kyllä se menestyminen huomattavasti siihen viihtyvyyteen. No, kun sä nyt katsolit tuota peliä tuossa, niin mitkä oli mietteet tuosta ensimmäisestä erästä? Tää oli semmoinen kiekkopomppi, että ihan ei ollut semmoista ihan kontrolloitua hyökkäyksiä hirveästi saanut, ja semmoiset pahat maalipaikat jäi aika vähin, että kyllä
pysty pelaamaan niinku maalintekosektorista pelaajat pois, että mitä läpi ajoin semmonen oli, mutta muuten kyllä niin ei niinku 5-5 pelissä ei ollut hirveästi semmoista, että aika tiivistä oli. Hyvin se sen analysoit, joko se on jäänyt verin tai toinen asia, niin sut nähdään jollain tavalla jääkiekon parissa tulevaisuudessa. No joo, kyllä varmaan mahdollisesti jossain muodossa, että kyllä varmaan niinku valmentamisen muodossa tuossa varmaan tulee mukana jossain vaiheessa olemaan. Vielä kerran hei, onneksi olkoon ja oikein mukavia niin sanottuja eläkepäiviä jääkiekosta ja tuolla katossahan tuo pysyy ja toivottavasti se tulee pian muita seuraa. Hyvä, kiitos. Kiitos.